kuinka käytettyä se on? About puolissa tuotteista päivittäistavarakaupassa saattaisi olla palmuöljyä. Miten se tuotteesta erottaa sen, että mikä on kestävästi viljeltyä palmuöljyä ja mikä ei? Niin, se on sitten vähän se kinkkisempi osuus, että RSPO on esimerkiksi se sertifikaatti, joka takaa sen, että sen pitäisi olla kestävästi tuotettua, mutta aika huonosti tuottajat sitä laittaa esille mihinkään pakkauksiin se. Ehkä sitten ei ole tarpeeksi tullut vielä kuluttajilta painetta myöskään tuottajien ja jälleenmyyjien suuntaan. Tämmöinen labeli me tarvitaan meidän pakkaukseen, että me kuluttajana voimme tehdä se oikea ratkaisu.